Aika unlucky. I swear, seuraava kerran kun mä päässään se eka Aku ei ole weapon niin hyvä dropissa, beginner extreme. Niin ookaan, tää on 6 leveli, tää on niinku vitun tylsä. No joo, 0, mut sitten dropis alkoi se olla kiva. Sain 18. Haluan päästä vähintään niinku siihen wave-parttiin. Kaksi, 3. Vajaa. Oh wait. Jee, Aku läpi. Yes, sä vedit sen! Vihdoin Yeah. Redemption Arc. Oikeesti faktis level dude.